14 Aaro Salmela, numerolla 4 Joel Aast ja Iivo Vesikko vielä mukana siellä. Ja Aaro Salmela vakuuttavasti kärkeen. Iivo on kovasti mukana siellä pikkupyörällä. Erittäin hyvää menoa. Aaro Salmela taiteilee kärjessä, on ansainnut tänään kärkipaikan. Joel Aast tulee mukana ihan hyvin. Iivolla alkaa jo vähän reisissä painaa päivä, mutta kovaa poljetaan. Aaro Salmela muutama metri maaliin ja niin pääsee voittajana maaliin. Aplodit Aarolle. Samoin toinen pikkumies Joel Aast, aplodit Joelille. Ja Tampereen energiapakkaus Iivo Vesikko vielä kolmosena sieltä maaliin. Aplodit kaikille.